oikein hyvää huomenta. Rusakkojahtia tänään. Ja on vähän tällainen vesikeli. 1 aste lämmintä ja ehtoolla on satanut vettä ja yöllä kevää tihuttanut, pakkasen puolella ei ole käynyt, että katsotaan onko rusakko liikkunut. Periaatteessa luulisi, että on liikkunut, mutta ei sitä ikinä tiedä ennen kuin menee katsomaan. Ja katsotaan mitä päivä tuo tullessansa. Nyt on ollut 3 viimeisintä reissua. Vähän huonolla menestyksellä ajoja on kyllä ollut. Toki viime videossa ei ajoakaan saatu sitten vissiin, mutta ei ole tullut saalista hetken aika. Tosi tuhunuinen keli tosiaan. Vettä vähän väliä. Piskotteloa ja... Noniin. Katsotaan saadaanko me rusakko ajoa päälle tuota. Tänään. Noija. Selvä. Mennään tätä. Tultiin porukalla tänne Nevalle ja tuolle. Katsotaan, että saadaanko tänään ajo aikaiseksi. Vähän Nentiä itse asiassa voi olla aika hyväkin. Hyväkin keli tällään. Vähän nuhujuunen, niin ei välttämättä elukka kaukana makaa kuin jäljelle pökkää. Siitä otat meidän rusakon ajo. Joo, Tara lähti jälkiä pitkin menee. Katsotaan nyt, minkä päin se suuntaa. Toi kohta oli tyhjä. Kokeillaan seuraavaa. Tara tuluokin tuolla tietä pitkin, niin ohjataan se jäljelle. Täällä. Siitä. Hyvä. Tästä. Tääkin näyttää vanhalta jäljeltä. Menee siellä ojan pohjalle. Siellä. Toinen suuntaan. No toiseen. Toiseen suuntaan sinne, niin. Eikö haise? Ei jälki haise ollenkaan. Ei se nyt tuota. Tahdon löytyä hyvää jälkiä. Nuo mä luulen eilen alkuehtoosta tullut noin jäljiä tästä, kun on satanut sitä räntää ja vettä siinä välissä pikkuusen, niin nytkin tihuttaa vesi koko ajan, niin jälki ei haise enää niin hyvin. Mutta kokeillaan itsekin selvitellä tästä jälkiä. Joo, vaihdetaan paikkaa. Teki saattaa tulla sieltä tänne päin, että ei saa mitään selvää, että mihin jäljet on kaikista uusimmat ja niitä menee tällä tiellä niin pirusti. Me lähdetään jo ajamaan tuosta eteenpäin. Mennään sinne. Selvä. Justiin autolle päästiin, niin Tara lähti vielä. Se, että viimehän nuota jälkiä. Minkä alun perinkin koira laitettiin jäljelle. Se on nyt mennyt jo 300 metriä toiseen suuntaan, minkä se äskee. Tai silloin ihan aluksi meni. Niin katsotaan, lähteekö ajo vai mitä se tekee. Katsotaan. Kyllä
ei rusakkakaan mun mielestä nuomme. Se on nyt 500 metriä mennyt kans. 500 metriä mennyt tiestä. Mett tähän päin. Ja se on niinku menossa sonne lakiaan evaa kohden, mutta luotetahan koirahan ja sen nenähän, että sieltä joku rusakko lähti sajolle, ettei se nyt omiansa tuolla tekisi. Tässä mä oon autolla odotellut, että Tara tulisi tänne päin, niin pääsis tuolta vaihtamaan paikkaa, mutta se nyt nuljaa tuolla tuota samaa kohtaa koko ajan ja kaippa sieltäkin hajuja on, mutta ei pääse autolla eteen katsomaan, niin mikä siellä on, 600 metriä on koirahan matkaa ja autolla ei pääse lähelle. Joo, tosi huonosti on alannut tää päivä, ei ajon ajoa taaskaan. Tätä on tällaista ja mä haluan näyttää kuinka nämä jaharit menöö, että läheskään aina ei sitä ajoa tuu vaikka yritetään. Nyt löytyi jonkinmoinen rusakon jälki tuosta. Siinä menee toki tänä aamuiset lenkkeilijän jäljekin lähtöä tuonne päin. Lähdetään selvittelemään, että saadaanko liikenteeseen rusakkaa. Toki nyt pitää vähän katsoa, menöökö ne jäljet täältä johonkin päin vai tuloko ne. Tässä on ainakin hyvä passittaa täällä, että saa monen kulmahan miehet katsomaan, että ei pääse ajettavaa läpi, mutta katsotaan nyt saadaanko me ajolle. Odotellaan, että muut tuloa paikalle. Tara on nyt päästetty vanhan näköiselle jäljelle ja ei se näköjään haisekaan, kun koira tuloa takaisin. Me vaan, eti. Oi kun se jaksaa sinne sinnikkäästi etsiä. Joo, jos uskon, että tänään on näin hankala ottaa rusakkoa edes ylähän, mutta kun ennen on liikkunut. Tässä on puolitoista tuntia etsitty miehinensä jälkiä ja ei löydy, niin ei mikään ihme, jos ei koirakassa ole mitään ylähän, kun ei ne on liikkunut. Muutama viikonloppu jahtipäivä mennyt kyllä vähän. Viime viikonloppu meni vähän perseelle ja se koira otti rusakon jäljitykseen, mutta se vaihtuu sitten ahaman jälkeen, että ne oli sitten Taran mielestä mielenkiintoisemmat, mitä oli rusakkoja tuota. Piti 1,5 kilometrin juoksulenkki tehdä siinä, että sai koiran kiinni. Ja tosiaan kaikissa on meikäläisen jakso, se ei nykyään sitten olekaan sinänsä tapahtumia, että mä ajattelin kanavalla tosiaan olla paljon aktiivisempi ja tehdä tällaisista ihan kaikista reissuista, minä mä oon, niin video, niin saa paljon materiaalia ja näköistä tietysti sen totuudenkin, että onko sitä elukkaa vai eikö sitä ole ja tuota. Se, että aina ei onnistu, vaikka yritetään ihan 100-prosenttisesti, niin ei se aina onnistu ja se ei ole helppoa ja koiraa joka päivä pelaa yhtä hyvin mitä edellispäivänä ja välillä ei ollenkaan ja sitten on taas niitä huippupäiviä, kun menee oikeinkin nätisti ja sujuvasti ja ajot saadaan nopeaa käyntiin ja näin, mutta ei se mitään tota. Tää jakso oli taas tällainen vähän ilman tapahtumia ja toivotaan, että ensi jaksos olisi jo jonkinmoista tapahtumaakin. Mutta yritetty on ainakin kovasti.